kun lukset siellä retken, asialle jumeliin. On kevät kauneimmillaan, kun luotas lähdin pois. En aavistanut silloin, niin kohtaloni voi. Silmäsi sun, luonani mun jälleen. Oi arvain yksin kun jäin, saavutan näin uudelleen. On kevät kaunin ilman, kun luokas lähdin pois. En avistanut silloin. Kohtaloni hois. On sinisilmäsi sun, luonani mun jälleen. Oi armain yksin kun jäin, saavutan näin uudelleen. Kun korsus valvon hetken, niin usein iltaisin. Sun vuoksesten mä retken, vain hetken unelmiin. Olemme nyt Vaasan aseylikylän laitamilla täällä Edvininpolun Korsukylässä Töpinässä. Aseylikylähän rakennettiin silloin sodan jälkeen. Aloitettiin vuonna 1946. Silloin Vaasan kaupunki vuokrasi tontteja näille rintamamiehille ja sotaleskille. Ja sitten nämä hartiapankkisysteemillä rakensivat talonsa näille tonteille. Nyt tässä vieressäni istuu eräs tämän kylän asukkaista, Edvin Helkoski. Sinulla, Edvin, on talo tuolla Aapontiellä, ja olet tullut tunnetuksi kautta Suomen tämän Edvinin polun, tämän taidepolun ja tämän Suomen läntisimmän Korsun tiimoilta. Mitenkäs tämä Korsun ja tämän Korsukylän rakentaminen sai alkunsa? Tämä Korsujen rakentaminen sai siitä alkuun, että lueskentelin kirjoja, sotaromaaneja ja niitä poispäin. Ja siinä puhuttiin korsuista, bunkkereista, parakista. Ja nythän saatahan noita, joka ei ole käynyt tai ollut rintamalla, niin niillä oli hyvin tuntematonta tuo sana korsu, bunkkeri. Ja tuli mieleen sitten, kun Vaasan kaupunki hävitti pois noita pistoraiteita ja siitä vapautui hyviä ratapölkkyjä, jotta niin nyt oli aika ja hyvä tehdä tämän Korsu tänne Mäenrinteeseen. Kuljen sitä useampana päivänä katselemassa Siltasen Veikon kanssa sitä. Ja Siltasen Veikko, joka oli kyläpäällikkönä silloin, sanoi, että kyllä niitä saadaan melko varmaan aika mukavastikin sieltä. Ja niitä otettiin kaivinkoneet vanne ja kaivettiin monttu. Ja tuli kylän asukkaita kysymään, että mitä sä oikein täällä meinaat. Niin naurussuin sanoi vain, että meinaan tehdä korsun tänne. Ja siihen tuli muutamia heti, että kyllä mäkin tuun mukaan, jos työapua tarvitset, että kyllä mä pystyn töihin. Ja niin tuli yksi ja toinen, että niin tuli kaikkiansa 15 henkiä, oli työveteraania ja sotaveteraania, ja he tehtiin talkootyönä tämä ensimmäinen Korsu, sitten siihen tuli sauna, siitä on lopuksi tämä Töpinäkorsu. Niin sehän oli 92, kun aloitit tämän työn. Joo, 92 oli, kun tehtiin Korsu, 93 tehtiin sauna, savusauna, ja sitten tuli väli siinä ja 9. Tämä tuli niin kuin missä me nyt ollaan, niin tämä tuli hevostalliksi, mutta hevosia kun ei saatu tänne, niin sitten tämä tuli buuvajaksi.
mutta puuvajana tämä oli niin huono, jotta täällä kuivakin puut kostui ja tehtiin tällaisiksi töpinä korsuksi. Sittenhän täällä on myöskin toi, sinun tekemänäsi tuo Vapauden ristin kappeli, eikö niin? Joo, Vapauden ristin kappeli oli muistaukseni sitten 97, kun oli Suomen itsenäisyyden juhlavuosi, niin se valmistui. Niin, tuo kappelihan nyt sijaisi tästä hieman kauempana tuolla polun varressa, tai tämän juoksuhaudan varressa. Mitenkäs tämä, nyt me istutaan tosiaan tässä töpinässä. Mistä tämä töpinä nimi nyt sitten oikein juontaa juurensa? Töpinä juontaa juurensa siitä, kun saatahan noin, että oli keittiömiehiä, lähetit ja lääkintämies ja yleensä ne semmoiset kiireellisemmät rintama olevat henkilöt, niin ne asustivat niin sanottu erilläänsä siinä. Ja niitä sanottiin töpinäläisiksi. Ne oli keittiömiehet, oli etupäässä niitä. Niitä sanottiin töpinäläisiksi. Mutta tämä oli niin kuin alkujansa kanttiini tämä kuva, tämä korsu tässä, mutta jollakin lailla se kavahti mukavammin tämä nimi töpinä, jotta kun tämä on niin monitoimista tässä tehdään, niin otettiin tämä käyttöön tämä töpinä nimi tähän korsulle. Niin tuossa Edwin kertoikin, että tämä korsukylän taustavoimana nykyään on tämä Edwinin polun perinneseura. Nyt tässä vieressäni on seuran nykyinen puheenjohtaja Kalevi Niemi. Kukas, sinä olet kolmas puheenjohtaja, eikö niin? Kyllä, kyllä pitää paikkansa. Kuka oli semmoinen henkilö, joka vaikutti tämän seuran perustamiseen eniten ja oli semmoinen voimahahmo alussa? Perustaja oikeastansa ja joka taisi suurimman työnteki oli Jussi Kangas. Oli ensimmäinen puheenjohtaja. Kuinka paljon teillä on jäseniä tässä seurassa tällä hetkellä? Tällä hetkellä on maksaneita jäseniä on 49. Ja silloin 10 vuotta sitten niin oli kuin 5-16. Kuka voi liittyä tähän seuraan jäseneksi? Tähän voi liittyä kannatusjäseneksi kuka vaan, ettei tässä ole mitään asiasta kiinnostunut. No niin, kyllä. Ja niitä on ympäri kaupunkia ja taitaa olla Helsinkiä myöden. Tuossa alussa kuulimme korsukuoron laulavan laulun Korsuhaaveita. Tämä korsukuoro, sehän ei enempää esittelyjä kaipaa, on hyvin, hyvin, hyvin tunnettu vaasalainen poikakuoro. Vuosien varrella kuoron rivit ovat kuitenkin jo hieman harventuneet. Tällä hetkellä meillä on täällä ainoastaan 6 laulajaa, mutta olemme kuitenkin saaneet sitten vahvistukseksi nuorimman polven edustajana Mikko Siltasen tähän tilaisuuteen. Mikko on useasti ennenkin esiintynyt tämän kuoron kanssa. Ensimmäinen kerta taisi olla jo 10 vuotta sitten. Kuoron johtajana nykyään toimii Reino Peltoharju ja hän myöskin tässä tilaisuudessa säestää nämä laulut. Get to war.
Suomessa on, muistakaa. Heille kallis on maan, kertokaa. Lasten lapsille laului, kertokaa. Ihmetä ei juuri voi saat koskaan saa. Nythän 13. päivä maaliskuuta tänä vuonna tulee kuluneeksi 64 vuotta siitä, kun talvisota päättyi. Ja nyt tässä vieressä meillä on pari talvisodan veteraania. Feodor Salmensuo Suistamolta, eikö niin? Kyllä. Ja missä päin sinä olit sotimassa tuolla talvisodassa? Minä olin siellä melkein sanottu omalla puolella, mistä minun lähtöisinkin. Se oli siellä Kollaan ja Uomaan välillä. Siellä taisteltiin niin kiivaasti, että se on ihme, että minä olen tässä. Mm-hmm. Minä olen pikakiveri ampuja ja minä olin ensimmäisenä joka paikassa siellä. Ja sitten minä sain siellä tällin polovee. Ja se paikka sitten oli kuule Kiteellä. Siinä minä lopetin sodan, kun polovi... Polvesta läpi meni kuula ja menenpäät mihinkään. Ja minä olin jäähän sitten ryssän puolella. Se oli vielä semmoinen juttu, kun minä olin viimeisenä siellä, että oma väki tuloa pois sieltä, kun annettiin tykistötulta sinne. Ja minä samassa sitten, kun käännyin, niin pamahti polveen ja sitten kävi noin, että se meni läpi. Ja minä menin maahan. Sitten täytyy huutaa, että älkää herran tähän jättäkö, että minä en pääse mihinkään. Niin kaksi reipasta miestä tuli ja sitten aivan matalana veittiin mun pois sieltä. Sinne JS, missä sirotti sitten polvia. Ja se oli joulukuun 18. päivä. Komppanin päällikkö kaatuu 20.11. Minä samana päivänä sitten haavoitun iltapäällä 15.03. Ja se oli joulukuun 18. päivä. Ja sitten jouluit, pääsit kuitenkin sairaalaan sieltä. No se oli niin pitkä matka ennen kuin minä pääsin sinne JSP:lle ja sitten siellä turettiin tämän jalan. Minä olin Sortavalan punaisessa ristissä silloin yöllä 10.12. Siellä pantiin sitten jo ommeltiin kiinni. Mutta sitten siirrettiin sen perästä tänne Kuusankoskella. Ammattikoululla oli sotasairaala. Siellä sitten minä olin kipsissä 6 viikkoa tuon jalan.
Niin se oli silloin maaliskuun ensimmäinen tai toinen päivä, kun minä olin tilkassa. Ja sitten sieltä minä pääsin pois, mutta siinä on niin monta mutkaa ennen kuin minä pääsin pois sieltä, että se oli jo juhannut sitten, kun mä pääsin kotiin. Omille jaloille jaloille. Se olisi nimittäin antat se ylilääkäri mulle tuota lomaan, että pannaan poika lomalle, kun on näin hyvä jalka, että pääsee kävelemään. Mutta kun se kysyy, että minne kirjoitetaan lomaan, niin minä sanon, että mulle ei ole osoitetta. Koti on mennyt. Koti oli mennyt. Niin. Sitten piti odottaa niin kauan, kun minä sain oli radiokuulokkeet korvis yhtenä päivänä, niin kuulin radiossa sanottiin, että meidät on evakuoitu Etelä-Pohjanmaalle. Ja sitten minä sieltä pikkuhiljaa, niin kotiuun. No, siihen päättyi sinun sotasi. Minun sota päättyy siihen. Niin, ja tämä toinen talvisodan veteraani meillä täällä on Niilo Rinne. Missä päin sinun sotimisesi tapahtui talvisodassa? Joo, se on se, että meikäläinen oli silloin vielä nuori, 17-ikäinen, vapaaehtoisena lähtenyt täältä Vaasasta. Meitä lähti aika paljon silloisia lyseolaisia, varsinkin mulla on kuvakin siitä. Hämeenlinnassa koottiin patteristo ja sitten lähdettiin Mikkeliin junalla. Sieltä marssittiin sitten, missä tarkkaan ottaen, mä en osaa sanoa, missä me olimme. Mutta kuitenkin ihan sitten sitä sota oli juuri niin kuin loppumaisillaan. Ja tuota, se rauhan päivänä, kun rauha tuli, niin me ei oikeastaan tiedetty, että rauha oli tullut. Meitä oltiin siirtämässä parasta aikaa. Ja oltiin maantiellä silloin. Kun sitten tämä rauha oli tullut. Sitä ei silloin heti sanottu, mutta sitten jälkeenpäin kuultiin, että näin on. No, mitenkä teidän paluunne sieltä sitten, nythän raja siirtyi sitten huomattavasti enemmän tänne länteenpäin. Minkälainen tämä teidän kotimatka oli sitten? No, marssittiin kuinka mä sanoisin, 2 viikkoa, kun siinä meni. Mikkelin kautta tultiin ja sitten marssittiin vielä tuonne Uttiin. Ja Uttiin jäätiin sitten olemaan. Joo, luen tästä Yrjö Jylhän runoista Hyvästi Kirvesmäki. Sana rauha ja kuolleet rauhan sai, niin hiljaista yksinäistä. Joko päättyi pitkä perjantai, jo ristin puut on riisuttu kai, tämä onko jo pääsiäistä. Tämä hiljaisuus mua kammottaa, on vaiti joka ainoa tykki. Niin kirkkaana taivas aukeaa, niin hievahtamatta lepää maa, joka kuolin tuskissaan sykki. Ylös hauroistaan ovat astuneet, niin veljet kuin vihollisetkin. He kaikki pois ovat lähteneet, mitä täällä yksinäs enää teet, näin mieltä hyytävin hetkin. Ei täältä luopua saatan niin, mua vaikka jo varrottais. Olen juurtunut näihin tanteriin, kuin lapsuusaikojeni maisemiin, toki toisen ja toisenlaisiin. Parin virstan päässä tuolla vain näen Koukuniemen, tuli kasteen, missä kerran sain. Kerran miesten siellä yhä nukkuvain, se puuksi kasvoi se siemen. Näin oikealla suonnonjään aron poikain kattamat aavat. Ja kun itään katson Terenttilään, kun painejaisunesta haurat nään, taas vihlovat vanhat haavat. Käsi rohkea, silleen tilini teen. Puu murtunut tuskani näki, hyvästi tienoon taipaleen tuhon kärsineet ja ne kestäneet. Hyvästi Kirvesmäki. Tänä vuonnahan tulee kuluneeksi 60 vuotta siitä, kun jatkosota loppui. Tulitauko tai aselepo, sehän astui voimaan 4. päivä syyskuuta 1944. Ja mä oon ymmärtänyt niin, että suomalaiset lopetti tulituksen
tosiaan neljäs päivä, mutta venäläiset ampuivat vielä tykistöllään ainakin vielä viidenteen päivään asti. Missä päin te olitte silloin, kun tämä tulitauko astui voimaan? Ja minkälaiset tuntemukset jäi mieleen tuosta hetkestä? No me siirryttiin ainakin Heiniöltä Viipuriin ja Viipurista lähdettiin sitten Kivennavalle 14. päivä kesäkuuta. Ja, mutta se oli, ei se retki oikein sellainen lyhytaikainen ollut, kun siellä oli perääntyi joukkoja jo tie täydeltä ja meidän piti olla komennus vaan sinne 3 vuorokautta. Ja ensiksi se matkakin kesti 2 vuorokautta ennen kuin päästiin perille. Ja sitten tultiin Viipuriin takaisin 17. päivä ja jäätiin tienhaaraan sitten, mutta se oli yhtä lyhyt aikana, että tienhaarassa oltiin vissiin 2 päivää ja sitten lähdettiin sieltä Lappeenrantaan. Ja sitten siellä oli se loppu sitten sellaista, että siinä ei sitten enää paljon mitään tehty. Elikkä silloin syyskuun 4. päivä, niin sä olit Lappeenrannassa? Ei, me oltiin silloin tuolla Lappeenrannan lähellä, muista mikä paikka se nyt oli, jossa se armeijana oliko se hyökkäysvaunu, mikä meni pohjaan, niin me oltiin siellä silloin siinä rajan pinnassa, tämän uuden rajan. Joo, ja sieltä me sitten siirryttiin vaan Lahteen ja siellä se sitten loppui jo sota. Että sellainen se oli se reisu. Eihän siinä paljon mitään ollut siinä perääntymisvaiheen aikana enää tehtävissä. Sieltä tultiin niin lujaa takaisin, että sellaista. No, entäs? Minkälaisia muistikuvia sinulla on tuosta viime vaiheesta? Muisti vähän noista asioista klikkaa, mutta sen mä muistan, että meidän patteristo pääsi lepovuoroon, kun me päästiin Ihantalasta. Oli ne ratkaisutaistelut sodittu, niin meidät tuotiin sinne uuden rajan tuntumaan. Kai se oli niin kuin lepovuoroon tarkoitus. Siellä kaiveltiin uusia asemia jonkun aikaa. Mutta sitten kun se tuli se rauha, niin se loppui sitten se asemienkin kaivaminen. Tuli kielto, että mitään ei enää kaivet. Semmosta se olisi touhu. Me oltiin kyllä varmasti hyvillämme, että se loppuu se rytinä. Se Ihantalan aika varsinkaan ei ollut mitään miellyttävää. Siinä sai moni kaveri siipeensä. Minä selvisin onnekseni melkein pelkällä säikähdyksellä. Mutta onnellinen olin, että pääsin pois sieltä. Joo, olin silloin, kun mennyt tulehdustakeskukseen ja olin justiin päivystymässä sitten keskellä yötä joskus 3 maissa. Ja sitten tuli takapäin tuli divisioonasta sitten puhelu, jossa pantiin kaikki rykmentin komentajat ja muut pienemmät komentajat niin langan päähän. Ja sanottiin, että yhteiskytkentä ja jatkuvaa kuuntelua. Ja mehän oltiin korvat herralla heti, että mitä nyt tapahtui keskellä yötä. Ja sitten se kesti kauan ennen kuin se sai kaikki yhteydet päälle sitten, että se oli siinä 5 aikana aamulla, kun sanottiin, että rauha tuleeko loppu. Oliko se 11.00 vai kuinka se oli? Ja mehän nyt nostettiin kovan metakkasia ja pistettiin kahvipannu päälle ja meillä oli tietysti erittäin hauskaa.
Ja no sitten, sehän sitten tuli se rauha ja niin pois. Mä olin sitten takaisin, sitten kun menin, ennen kuin se varsinainen rauha sitten tuli, niin sinne tulijohtopaikalle. Ja no, niinhän tiedettiin, että naapuri sitten ammuskeli meitä jo rauhan tulon jälkeen, ja meillä ei ollut mitään muuta mahdollisuutta, kun me oltiin erittäin lähellä. Siinä oli vain yksi pieni puro välissä. Ja sitten se oli maastollisuutta hyvin karikkoista semmoista, että se oli sitä murskekiveä, se, mitkä ehkä me oltiin tehty TJ-paikka, niin siellä oli hyviä heittokiveä. Me pruhittiin kiviä sitten siitä naapurin puolelle. Ja vielä, no, sitten siinä sitten se, ne paiskutteli siinä, en tiedä, osasiko ne kehenkään, ne ammuskelivat. Ja, mutta yöllä sitten ne, kun pojat heitteli vielä yölläkin kiviä sinne, niin nehän pelkäsi, että suomalaiset tulee läpitte, kun kahinaa kuuluu sieltä. Ja sitten kun varsinainen tuli se sitten oikea rauha heidän mielestä, niin sanoivat, että ei kiviäkään saa enää heittää. Missä rintaman osalla olit silloin? Minä oli meillä oli selkä vuoksien vasten. Oltiin siinä Kuparsaaren kohdalla. Ja se takaisin pitäjä oli vissi Noskua. Ja me oltiin siellä jo tekemässä Kuparsaareenkin eli TJ-paikkoja, mutta niitä ei tarvinnut sitten käyttää. Sitten tuli rauhaa. Niin nythän tosiaan aselopio tehtiin silloin 4. päivä ja venäläiset opetti ampumisen 5. päivä. Mutta varsinainen välirauhan sopimus, hän astui voimaan 19. päivä syyskuuta. Mitenkä teillä sitten tämä vetäytyminen sieltä tapahtui? Me tultiin Vuoksen rantaa pitkin perännyttiin 15 kilometriä päivässä. Ja naapuri tuli perässä? Naapuri tuli, me mentiin tykkien kanssa lötkötelleen siitä sitten pikkuhiljaa aina. Ja pidettiin aina taukoja välillä ja 15 kilometriä päivässä oli matka. Ja sitten jalkaväki tietysti oli sitten siellä varmistamassa, ettei ne tule liian lujaa. Ja meillä sitten me tultiin Joutsenoon sitten. Ja siinähän oli sitten lähin kantti, niin tietysti oli Konnunsuon keskusvankilassa. Ehkä menti ottaa sitten varsinaiset rauhankaljat, ei kun kahvit. Joo, ja että se oli sellaista. Ja sitten me Lappeenrannasta me sitten meidät kotiin. Silloin kun rauha tuli, ensin tuli venäläisten rauha, tuli päivää ennemmin. Mutta sitten seuraavana aamuna ne ampui sitten. Olin Säkkijärvellä silloin ja se oli niin lähellä rajaa, ehkä silloista taistelupaikkaa, että me kuultiin se konekiväripapatus ja ihmeteltiin sitten, että mikä rauha nyt on, mutta se sitten loppui seuraavana päivänä. Ja sitten meidät siirrettiin, meillä oltiin polkuperäjoukot ja meidät siirrettiin sinne Vaalimäelle, missä nyt on se rajanylityspaikka. Ja sieltä sitten niin tuli semmoinen määräys, että niin me lähdettiin tulemaan takaisin ja tultiin Virolahdelle pyörillä. Ihmiset ja sotamiehet, jotka tuli vastaan, niin ihmetteli, että minkä takia te tuutte nyt tänne päin, että meidän pitäisi mennä kotiin päin. Mutta sitten kävikin selville, että saksmannit oli hyökännyt, tai oli hyökkäämässä Suursaareen. Ja meidän porukka vietiin Suursaareen Haminasta. Ja tultiin sitten sinne Suursaareen, niin siellä oli sitten sotamies saksalainen oli hyökännyt maihin ja meikäläiset oli pannut vastaan niin lujasti, että 1000 saksalaista oli vankina siellä rannassa. Ja kaatuneita oli ihan ranta täynnä ja tykkejä oli väärinpäin ja kaikkea siinä oli rojua siellä rannalla. Mutta sitten kun se loppujen lopuksi sitten näytti siltä, että kun siitä rauha tulee, niin meidät siirrettiin pois sitten laivalla taas. Se on pikku höyrylaiva nimeltään Vilho. Siirrettiin Haminaan. Ja sieltä sitten lähdettiin Haminasta Loviisaan, Loviisasta Helsinkiin
Helsingistä pyörillä kaikki tämä homma meni. Ja siitä sitten tänne Porkkalan rajalle. Ja tuota, me oltiin sitten jo rajalla ja kun sotamies venäläinen pari viikon päästä, kun se ilmestyi sinne rajalle. Ja sitten niillähän oli semmoinen kuin punainen päivä. Ne juhli siellä ankarasti ja sitten kuinka vahingossa syttyy yksi talokin siellä palamaan. Ja vanijat hääräsi ympärillä, mutta eihän niillä ole mitään mahdollista sammuttaa sitä. Ja tuota, tällä puolella sitten oli talon isäntä, joka oli täällä Suomen puolella siirretty pois jo, niin sai vaan katsella, kun talonsa paloi siellä. Sitten loppujen lopuksi me päästiin sieltä sitten siviiliin ja joku kysyi, että haluaako joku jäädä niin kuin armeijan palvelukseen. Mutta me nyt oltiin siellä 4 vuotta 7 kuukautta oltu armeijassa, niin päätettiin, että tullaan siviiliin. Tullaan siviiliin. Joo, ja tultiin härkävaunuissa sitten Vaasaan saakka. Ja täällä porukka ajoitettiin ja vietiin sinne rantaan sinne pyssyt ja renssilit. Ja tuota, sitten leikattiin vielä niin kauluslauta piti ottaa pois. Ja jos oli natsoja, niin leikattiin nämä pois. Ja siihen se sitten päätti. Saatiin vähän muona taikka sitä kotouttamisrahaakin ja sitten ruvettiin etsimään töitä ja joka paikassa sanottiin, että ei ole töitä, että me odotamme meidän omia miehiä, jotka tulee sodasta. Mutta sitten tuota, mun entinen esimies täällä Vaasassa, kun mä olin niin muuten haavoittuneena B2 ja aika kauan, ja, niin se esitti sitten mulle, että poliisit on ottanut lisävoimaa. Myöskin liikkuva poliisi, ja että ne on ottanut upseereita ja aliupseereita ja käski mennä sitten poliisimestarin puheille. Ja tuota, poliisimestari oli silloin Somero. Ja tuota, no tuota, niin Somero sitten kuulusteli meitä vähän ruotsiksi ja kyllä mä nyt pärjäsin vanha präntöläinen niin myöskin ruotsiksi. Ja tuota, niin sitten ensimmäinen joulukuuta, niin mä pääsin jo sitten poliisilaitokseen ja rikosastoon suoraan. Nythän tämä Edvinin polun perinneseura on toiminut noin 10 vuotta, vähän enemmänkin. Minkälaisena te näette tämän ajan? Mitä on tapahtunut näissä ympyröissä? Tämä on mennyt eteenpäin hyvin kaikella. Kaikessa muodossa, se, kun vain edelleen menee samaan suuntaan, niin tämä pysyy hyvin ylhäällä. Mitenkä nyt koette veteraanien arvostuksen? Mä ymmärsin, että no, tuossa joskus 60-luvulla varsinkin nuo noisko isuparta radikaalit oli sitä mieltä ja sanoivat, että mitäs menitte sinne. Aivan näin oli. Ja, mutta eikö se nyt ole hieman kumminkin muuttunut? On se niin kuin siihen malliin mennyt paremmin, että meitä ainakin vähän niin kuin paremmin arvostetaan. Ei ole enää sitä. Mä muistan sen, kun mä olin Vaskivuorossa voimalaitoksella töissä. Ei siellä uskaltanut puhua mitään, että on veteraani. Oli hyvin, hyvin paljon vähemmällä pääsi, kun oli vain hiljaa. Ei siellä uskaltanut ilmaista itseänsä ollenkaan. Siinä on parempaan suuntaan tämä homma mennyt. Mitenkäs sitten tämä nykytilanne? Kun me ollaan tuossa EU:ssa, onko tämä Suomen valtio vielä itsenäinen? Onko se sama Suomi, minkä puolesta te taistelitte ja minkä puolesta 90 000 suomalaista miestä ja naista antoi henkensä? Niin, kukaan tuossa sanoa, mutta mä ainakin ajattelin, että noin
silloin kun äänestin sitä, niin mä äänestin, että EU:hun mennään ja sillä perusteella, vaikkei silloin puhuttu mitään, kyllä mun mielestäni, että ei tää mitään. Mutta ajattelin vaan sitä, kun äänestin, että sinne mennään, että sitten on isompi porukka. Me ollaan tässä huonossa paikassa, niin kuin jokainen tietää, tämä iso naapuri on. Niin että jos siitä saisi sitten, ja niin kuin nyt tuntuukin vähän, että se on, että kyllä minä tykkään ainakin, että ollaan siellä. Ei mulla ole siinä negatiivista siinä mielessä sanottavaa ainakaan. Kun mä niin täydellisesti niitä seuraan, niitä enkä osaa niitä asioita, mitä siellä toimitaan, niin ei niistä tavallinen rivimies niin paljon mitään tiedä, mutta periaatteessa mä oon kyllä, että siellä ollut. Emme ole menettäneet itsenäisyyttämme. No ei mun mielestäni ole. No, mitenkäs sitten nähdään, minkälaiset käsitykset teillä on tästä nykyajan nuorisosta? Onko heillä vielä maanpuolustushenkeä tarvittaessa? Kyllä ainakin minun mielestäni niin kyllä ne aika aktiivisesti nämä ainakin, kun tännehän on perustettu kaiken näköisiä Vaasaankin, niin vapaaehtoisia reserviläisten nuorten yhdistyksiä, ja joka koittaa ajaa tätä maanpuolustusta ja maanpuolustushenkeä eteenpäin, mutta tietysti siinä tarvitsisi myös vähän vanhempiakin mukaan. Kyllähän niitäkin tietysti löytyy, että kyllä mä uskon, että nykyään tämä maanpuolustushenki on aika korkealla Suomessa, että onhan niitä tietysti poikkeuksia, jotka koittavat kiertää kaikki vapaaehtoisen maanpuolustuksen tehtävät, niin, mutta niitähän on vaan vähemmistö varmasti. Palkinnon saa vailla kaikki.
Lotti.